Termos ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Meillä vielä pikkusen kaikuu täällä, mutta ei anneta sen häiritä. Nyt katsotaan meikäläisen top 5 laitteet viime vuodelta. Vuosi 2018 tuli ja meni, ja mä nyt halusin vähän tämmöisen pikku throwbackin tai rewindin, tai miksi sitä nyt haluaa sanoakaan, niin heittää tähän vuoden alkuun. Eli mun top 5 laitteet viime vuodelta. No, pidemmittä puheitta, ei muuta kuin mennään itse asiaan. No, viidentenä tällä listalla on LG G7 Think U. Tämä on semmoinen laite, mistä mä en ole vielä saanut aikaiseksi arvostelua. Mä varmaan siitä jonkinnäköisen kyllä vielä teen, sikäli mikäli se ketään kiinnostaa. Mutta mä itse tykkäsin tästä laitteesta äärettömän paljon. Oikeastaan ainoa selkeä miinus tässä oli akun kesto, mutta muuten tämä oli niin kuin äärettömän nätti laite. Näpsäkkä käyttää, hyvät kamerat ja hyvä käteen. Tämä oli semmoinen siron tuntunen, mukava kädessä. Niin tykkäsin kyllä todella paljon. Sitten neljäntenä Nokia 7 Plus. Siitä mä sain jopa arvostelun aikaiseksi nyt viime vuoden puolella. Ja se yllätti kyllä todella positiivisesti. Se oli hintalaatusuhteeltaan aika hyvä, jämäkkä laite, hyvä käyttöjärjestelmä ja kaiken kaikkiaan erittäin soiva peli. Ja senpä takia mä odotankin erittäin innolla Nokia 8.1, koska sen pitäisi olla sinänsä 7 Plusan henkinen seuraaja. Niin odotan kyllä mielenkiinnolla sitä. No sitten kolmantena, Nintendo Switch. Sitä on kyllä tullut jauhettua aika huolella. Kysykää keneltä tahansa, ketkä mut tuntee, niin Zeldaakin on varmaan semmonen noin 100 tuntia pelattu tähän mennessä. Ja se on kyllä pelastanut aika monta juna- ja lentomatkaa, koska se on niin näppärä, koska sä voit ottaa sen mukaan, niin sitten toisaalta taas kotona pelata isolta ruudulta, kun sä lyökkäät sen siihen telakkaan kiinni. Niin ei sinänsä halvin laite, ei tehokkain laite, mutta ihan äärettömän hauska. Ja hyviä pelejä sille on olemassa. Niin sen takia se on kolmantena mulla tässä listalla. No sitten kakkosena on Huawei Mate 20 Pro. Se tuli tuossa loppuvuodesta markkinoille ja no se on siltikin ollut yksi mun käytetyimmistä laitteista tältä vuodelta. Ja yksi iso syy siihen on ihan äärettömän hyvä akun kesto. Siinä akku kestää oikeasti jopa mun käytöllä 1,5, jopa 2 päivää, niin se on kyllä erittäin iso plussa. Ja sitten tietysti äärettömän hyvät kamerat, ainakin stillipuolella. Videokin on ihan jees laatuista, mutta kaiken kaikkiaan erittäin hyvä puhelin. No sitten, mikä se on ensimmäisenä? No, se on se, mikä mulla on täällä taskussakin nyt, eli OnePlus 6T. Joo, kuulokeliitännän poistosta huolimatta, niin on tää silti mun lempilaite tältä vuodelta. Se on se, mitä mä oon mielelläni kantanut eniten tuolla taskussa 6:n jälkeen. Ehkä sen takia, miksi mä 6:n korvasin tällä, niin tässä on kuitenkin pienempi notchi ja sitten isompi akku. Niin ne on kuitenkin semmosia asioita, mitkä mua, jotka vetoaa meikäläiseen. Noin, siinä oli top 5. Ja sitten otetaan tähän vielä yksi bonus tämän top 5 lisäksi. Eli Pocophone F1, siitäkin löytyy arvostelukanavalta, niin tämä yllätti kyllä todella. Mä olin vähän skeptinen, kun mä otin tämän testiin. Ajattelin, että pystyykö pelkillä spekseillä ratsastaan. Mutta kyllä tämä vakuutti tämä laite. Että tämä on kyllä varmaan yksi jäätävimmistä hintalaatusuhteen laitteista viime vuodelta. Noin, siinä oli meikäläisen top 5 plus yksi bonus. Heitä tuohon alas kommenttia, mitkä oli sun lempilaitteita viime vuodelta. Ja olisi hauska kuulla, että mitä sä odotat tältä vuodelta. Niin heitä tuohon alas kommenttia. Muuten ei muuta. Jos tykkäsit, heitä yläpeukku. Ja kanavankin voi tilata, jos siltä tuntuu. Ei muuta, kun nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää. Ja kuitti.